Moi. Minkä mä oon saanut joululahjaksi ja haluaisin tehdä nyt, teettekö mä lahjaesityksen, johon menen nyt tässä menemään. Minä oon saanut joululahjaksi tämmöisen palapelin. Pelin sain. Ja mä tykkään tehdä palapelejä, tykkään tehdä palapeliä ja sitten mä oon saanut tämmöiset persukat. Näitä on 3 kappaletta ja sitten normisukkia on saanut monta. Ja persukkia on aina pitänyt joululahjaksi. Siinä on toivonut. En tiennyt. Ja sitten on jotain. Sai vähän namia. Mä sain tämmönen suukkoja fark namia. Mä tiedän mikä nää maistuu. Joku päivä yhden maistan. Ja mä sain toisen namin. Mä sain tämmösen mikkak. Tämmönen tämmönen sukkulaan levy. No ehkä tämä menee ehkä tänä illalla syön. En tiedä vielä, päättänyt vielä. Ja sitten mä sain tän toisen tämmönen Panda Keisar Kohventi asian. On saanut. Mä toivoisin tänään lahjaksi, tämän lahjan. Piskuheskin, mutta laitan tänne. Sitten mä sain tämmösiä. Toinen oli käsisampoa ja sitten mä sain tän käsivoiden. Tämmösen. Ja sitten mä sain tän joku numene tuoten sai tämmösen. Ja saa kommentoimaan tämä se video, saa laittaa tykkäyksiä videoksi, kenellä antaa joululahjoja. Ja sitten mä sain tämmösen numene, semmonen päivävoite tai tommosen yövoiteita. On tämmönen purkki. Sä näette sitä merkkiä. Se on tämmönen merkki. Ja mä joululahjaksi sain tämmösen Luomut puutarhan värityskirjan. Mä tykkään tehdä värittää. Tulee hyvä joulumieli. Tulee ja mä sain vähän suuremman joululahjan. Mä sain tän. Sori, mä en näy itäkään. Tää on oman joulutähen ledillä. Tätä mä toivoisin. Ja siinä on myöskin ledinäkin on Formula 40 ledillä 76. Tää sisältää käyttöä. Tämmönen ledin valotähti. Tämmönen voi panna laitetaan ikkunaan tämmönen lämmin valkoinen. Laitetaan tää lattialla. Ja mä sitten sain joululahjaksi uuden yöasun. Laitan tämän tänään päälle. Yöasun tänään. Ja mä sain viimeisen lahjan. On ihana uuden suihkupyyhen. Oli mukavaa lahjoja. Ja sä tykkäsin tästä videosta. Muista kommentoida tähän videossa ja tykkäykset tai et tykkännyt tästä videosta. Ja kiitos katsotte tätä mun videota. Niin no kiitos siitä.